Juhani Haataja Tampereelta. Sionin laulu 292. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen yhdytään aattoseurojen aluksi yhteiseen kiitokseen ja rukoukseen. Pyhä ja vanhurskas Jumala, rakas taivaallinen Isämme, me kiitämme sinua siitä, että olemme saaneet kokoontua taas näihin suviseuroihin tänne Lopelle. Olet siunannut seuravalmistelut, antanut lapsillesi alttiutta tehdä valtakuntasi työtä. Ja me myös pyydämme ja rukoilemme, että sinä siunaisisit nämä seurat niin, että saarnattu sana koituisi meidän kaikkien sielujemme autuudeksi ja sinun nimellesi kunniaksi. Me myös pyydämme, että sinä edelleen kutsuisit valtakuntaasi armosta osattomia, niin että mahdollisimman moni saisi parannuksen armon ja pääsisi tästä suuresta uskon lahjasta osalliseksi. Ja ennen kaikkea omalle kohdallemme pyydämme, että sinä meitä siunaisit armossasi lapsinasi elämämme loppuun asti. Ja vielä rukoilemme
poikasi opettamin sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leivämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Pyydän lukea puheen johdannoksi täältä Pietarin ensimmäisestä kirjeestä, 1. luvun lopusta ja 2. luvun alusta. Tekstin ja sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Tiedättehän, ettei teitä ole lunastettu isiltä perimästänne tyhjänpäiväisestä elämästä, millään katoavalla tavaralla, hopealla tai kullalla, vaan Kristuksen tuon virheettömän ja tahrattoman karitsan kalliilla verellä. Hänet oli valittu jo ennen maailman perustamista, ja nyt aikojen lopulla hänet on tuotu julki teitä varten. Hänen kauttaan te uskotte Jumalaan, joka herätti hänet kuolleista ja antoi hänelle kirkkauden, niin että te uskoessanne myös panette toivonne Jumalaan. Kun te totuudelle kuuliaisina olette puhdistautuneet eläksenne vilpittömässä, veljellisessä rakkaudessa, niin rakastakaa toisianne uskollisesti ja kaikesta sydämestänne. Olettehan te syntyneet uudesti, ette katoavasta siemenestä, vaan katoamattomasta, Jumalan elävästä ja pysyvästä sanasta. Sillä ihminen on kuin ruoho, ihmisen kauneus kuin kedon kukka. Ruoho kuivuu, kukka lakastuu, mutta Herran sana pysyy iäti. Juuri tämä sana on teille ilosanomana julistettu. Jättäkää siis kaikki pahuus ja vilppi, kaikki teeskentely ja kateus ja kaikki panettelu. Niin kuin vastasyntyneet lapset, tavoitelkaa puhdasta sanan maitoa, jotta sen ravitsemina kasvaisitte pelastukseen. Aamen. Tämä Pietarin kirje. Pietari tässä kirjoittaa kirjeen alussa, muistuttaa hajalla asuvaisia muukalaisia uskomisen lahjasta, siitä suuresta armosta, mikä oli heidän osakseen tullut. Ja sitten tässä Pietarin kirjeen loppuosassa hän neuvoo ja opettaa, että kuinka säilyy uskomassa. Eikö siinä olekin ne elämän kaksi tärkeintä asiaa, että kuinka pääsee Jumalan valtakuntaan sisälle ja kuinka säilyy uskomassa. Jos ajattelemme näitä suviseuroja, taas kerran monet ihmiset kokoontuvat seuroihin. Ja ei pelkästään suviseuroihin, vaan myös maakunnallisiin suviseuroihin ja rauhayhdistyksille, kirkkoihin. Ja minkä takia? Sen takia, että kokee, että uskomisen asia on tärkeä asia. Seuroissa saa kuulla Jumalan sanaa, olla yhdessä muiden Jumalan lasten kanssa, huomata, että ei tarvitse olla yksin, vaan yhdessä muiden Jumalan lasten kanssa tässä ollaan samalla matkalla kohti taivasta. Ja se virkistää meidän uskon elämäämme.
Tänne suviseuroihin on sitten voinut tulla ihmisiä ihan mielenkiinnosta kuuntelemaan ja katselemaan. Tai siellä kotona, te jotka ette ole päässeet suviseuroihin pitkän matkan tai sairauden tai vanhuuden vuoksi, niin teitäkin se uskomisen ilo ja se, että pitää uskomisen lahjaa tärkeänä, niin teitäkin se on auttanut siihen, että pysähtyy Suviseuraradion äärelle ja haluaa pysähtyä Jumalan sanan äärelle. Mutta myös siellä viestimien äärellä, samoin kuin täällä seurakentällä, joku on voinut tulla paikalle uteliaisuudesta ja olet lämpimästi tervetullut. Myös joku uskovaisen kodin lapsi, joka ei ole enää uskomassa, tai myös vanhempi ihminen, joka ei ole ollut enää tai joka ei ole enää uskomassa, haluaa tulla tänne suviseuroihin näkemään tuttuja, keskustelemaan ihmisten kanssa. Sinäkin ole tervetullut. Sitä ei koskaan tiedä, että jos ajattelemme Jumalaa ja Jumalan aivoituksia, että mikä herättää kiinnostuksen, mikä on Jumalan antama etsikon aika. Ja vaikka alun perin olisi joku ihan muu tarkoitus kuin tulla kuulemaan Jumalan sanaa, niin yhtäkkiä voi huomata, että se Jumala puhutteleekin sanansa kautta ja tarjoaa sitä mahdollisuutta, että omat synnit saa uskoa anteeksi aivan omalle kohdalle. Silloin kannattaa muistaa se Raamatun sana, että kun Jumala kutsuu, niin kannattaa olla kutsulle kuuliainen. Ja uskoa evankeliumi ja synnit anteeksi myös aivan omalle kohdalle. Tässä meidän tekstikohdassa Pietari kirjoittaa ja muistuttaa siitä, että mikä oli Jeesuksen sovitustyö keskimmäisellä ristillä, että siihen ei mikään maailman rikkaudet, hopea tai kulta ei olisi riittänyt, vaan Jumala antoi tänne maan päälle oman poikansa, meidän kaikkien syntisten ihmisten sovittajaksi. Ja niin kuin Pietari kirjoittaa, hänet oli valittu jo ennen maailman perustamista. Ja nyt aikojen lopulla hänet on tuotu julki teitä varten.
Johannes kirjoittaa evankeliuminsa alussa. Alussa oli sana, sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Jo alussa sana oli Jumalan luona. Kaikki syntyi sanan voimalla. Mikään mikä on syntynyt ei ole syntynyt ilman häntä. Ja tällä sanalla tarkoitti Jeesusta. Jeesus oli jo aivan aikojen alussa Jumalan luona. Ja Jumala pelastussuunnitelmansa mukaisesti antoi poikansa joulun lapsena lihaksi tänne maan päälle. Jeesus opetti täällä, eli kuin kuka tahansa meistä, elämän ja sitten täydellisenä uhrikaritsana keskimmäisellä ristillä sovitti meidän kaikkien synnin. Kun Luther kirjoitti katekismukseen näiden uskonkappaleiden selitykset, niin ilmeisesti tämän tekstikohdan perusteella hän kirjoitti sitten tämän toisen uskonkappaleen selityksen, jossa hän kirjoittaa, että minä uskon, että Jeesus Kristus, totinen Jumala, Isästä iankaikkisuudesta syntynyt ja myös totinen ihminen, syntynyt neitsyt Mariasta, on minun Herrani, joka on lunastanut minut, kadotetun ja tuomitun ihmisen, ostanut ja voittanut minut vapaaksi kaikista synnistä, kuolemasta ja perkeleen vallasta, ei kullalla eikä hopealla, vaan pyhällä kalliilla verellään ja viattomalla kärsimisellään ja kuolemallaan. Että minä olisin hänen omansa, eläisin hänen valtakunnassaan hänen alamaisenaan ja palvelisi häntä iankaikkisessa vanhurskaudessa, viattomuudessa ja autuudessa, niin kuin hän on noussut kuolleista, ei elää ja hallitsee iankaikkisesti. Tämä on varmasti totta. Sitten meidän tekstikohtamme jatkuu, että hänen kauttaan te uskotte Jumalaan, joka herätti hänet kuolleista ja antoi hänelle kirkkauden, niin että te uskoessanne myös panette toivonne Jumalaan. Nämä Raamatun opetukset ja Jeesuksen Kristuksen elämä, syntymä, neitseestä syntyminen, nehän jää uskon asiaksi. Ja sen uskon kautta ymmärtää. Muuta kautta sitä ei voikaan ymmärtää. Ja mitä kautta se minkä takia se usko on tärkeää, niin kuin Raamattu opettaa, että joka uskoo, niin se pelastuu. Ja vain uskon tähden meillä on iankaikkisen elämän toivo. Sen tähden kannattaa uskoa. Ja että meidän uskomme säilyy,
Ja on tärkeää, että me käymme Jumalan sanan kuulossa. Seuroissa, suviseuroissa. Jumala meitä sanansa kautta ja meidän uskoelämäämme virvoittaa. Muistan erään ystävän, jonka kanssa juttelin joku aika sitten. On siitä jo vuosia. Kun hän sai parannuksen armon. Ja siihen asti hän oli kuitenkin ikään kuin ollut uskovaisena nimellisesti. Mutta maailma oli kuitenkin vienyt. Ja hän sanoi sitten, kun hän sai parannuksen armoa ja uskon silmin katsoi sitä edellistä elämää, sanoi, että ei hän oikeasti varmasti 10 vuoteen ollut enää uskomassa. Ja kun me saamme parannuksen armon, niin sitten me voimme semmoisen hetken sanoa, että nyt pääsimme Jumalan lapseksi. Monestihan sitten, kun se usko hiipuu, emme pidä enää sitä uskomisen asiaa tärkeänä. Seurakäynnit vähenevät, niin se usko voi pikkuhiljaa sydämeltä hävitä. Muut asiat kuin seuroissa käynti tulevat tärkeämmäksi. Sen takia on tärkeää käydä seuroissa, kuulla Jumalan sanaa ja ennen kaikkea, että halu säilyy pysyä uskomassa. Tuossa Johanneksen evankeliumin alussa, siinähän luvataan se, että mutta kaikille, jotka hänen ottivat vastaan, antoi hän voiman Jumalan lapsiksi tulla, jotka uskovat hänen nimensä päälle. Sitten meidän tekstimme jatkuu, että kun te totuudelle kuuliaisina olette puhdistautuneet eläksenne vilpittömässä veljellisessä rakkaudessa, niin rakastakaa toisianne uskollisesti ja kaikesta sydämestänne. Tämä yhteinen veljellinen rakkaus, uskovaisen tuntomerkki, niin se on hirveän tärkeä asia. Ei varmasti näitä suviseuroja pystyttäisi järjestämään, ellei olisi tätä yhteistä veljellistä rakkautta. Raamattu toisessa kohtaa sanoo, että usko rakkauden kautta työtä tekee. Hyvästi jättöpuheessa Jeesus opetuslapsilleen puhui. Ja hän monta kertaa puhui rakkaudesta. Ja jos ajattelee, että Jeesus itse tiesi, että se oli viimeinen ilta opetuslasten kanssa, niin varmasti puhui niitä asioita, mitkä ajatteli, että on kaikista tärkeimpiä asioita. Ja hän puhui tästä yhteisestä rakkaudesta. Opetti ja kertoi opetuslapsille Pyhän Hengen vaikutuksesta, siitä, että saa Pyhän Hengen
Niin kuin muistamme, niin hän pesi opetuslasten jalat. Ja kun hän pesi opetuslasten jalat, niin hän sanoi, että tämä on esimerkki, jotta tekisitte saman, minkä tein teille. Ja vaikka Jeesus siinä aivan näin fyysisesti pesi opetuslasten jalat, niin kuin hän tässä sitten opetti, niin se oli esimerkki myös siitä rakkaudesta. Erityisesti siitä aivan ytimestä, missä rakkaudessa on kysymys. Että kun saa antaa toiselle ihmiselle synnit anteeksi, Jeesuksen sovitustyön tähden ja sen tähden, että Jeesus antoi omilleen tänne maan päälle sovituksen sanan. Ja muistamme tästä kohdasta, että kun Jeesus pesi opetuslasten jalkoja, niin Pietari ensin esteli, että et saa pestä minun jalkojani. Kun Jeesus siihen vastasi, että jos en pese sinua, ei sinulla ole sijaa minun luonani. Ja kuin Pietari siitä ikään kuin pelästyi, hän sanoi, että Herra, älä pese vain jalkoja, pese myös kädet ja pää. Ja kun Jeesus siihen vastasi, että se, joka on kylpenyt, ei tarvitse pesua, hän on jo puhdas. Te olette puhtaita, ette kuitenkaan kaikki. Ja tarkoitti siinä Juudasta. Ja tässä on kuva siitä, että kun ihminen on päässyt epäuskosta Jumalan lapseksi, uudesti syntynyt, niin silloin on jo puhdas ja Jumalalle kelpaava. Mutta uskovainenkin ihminen tarvitsee tätä jalkojen pesua. Haluaa kuulla omalle sydämelle syntien anteeksiantamuksen evankeliumia. Ja vaikka uskovainen ihminen saa ajatella niin, kuin Luther tässä kolmannen uskonkappaleenkin selityksessä sanoo, että henki on kutsunut minua evankeliumin kautta, valistanut minua lahjoillaan, pyhittänyt ja varjellut minua oikeassa uskossa, niin kuin hän koko kristikuntaa maan päällä kutsuu, kokoa, valaisee, pyhittää ja Jeesuksessa Kristuksessa varjelee ainoassa oikeassa uskossa, jossa kristikunnassa hän antaa minulle ja kaikille uskovaisille joka päivä kaikki synnit runsain määrin anteeksi. Herättää viimeisenä päivänä minut ja kaikki kuolleet ja antaa minulle sekä kaikille uskoville Kristuksessa iankaikkisen elämän. Voi luottaa ja uskoa siihen, että synnit on anteeksi. Ne on sovitettu. Mutta heikkoina ihmisinä me haluamme kuulla sitä myös aivan omalle kohdalle. Ja sen vuoksi tälläkin hetkellä saa ylentää sydämen uskomaan Jeesuksen nimessä ja
kalliissa sovintoveressä omat synnit anteeksi. Ja kun se haluaa uskoa, voi olla turvallisella mielellä. Sille on luvattu palkka. Sillä uskolla pääsee kerran perille taivaan kotiin. Tässä jakeessa puhuttiin sitten tästä totuudelle kuuliaisena olemisessa. Tänä päivänä kun viestimiä lukee ja kuuntelee, niin huomaa, että on semmoisia vaatimuksia, että pitäisi uskovaisten ja kirkon tätä ja tätä asiaa hyväksyä. Että se on nykyaikaa, että pitäisi olla suvaitsevaisempia ja hyväksyä eri asioita. Raamattu siitä meitä myös opettaa kuitenkin, että jos ihmisen mielen mukaisesti saarnaaja opettaa, että mikä on ihmismielelle, ihmiskorvalle mieluista, niin silloin joutuu helposti harhaan. Jos ajattelemme tätä uskomisen asiaa, niin eihän siinä ole mitään muuta mahdollisuutta kuin uskoa niin kuin Raamattu opettaa ja miten Pyhä Henki seurakunnassaan opettaa. Ja jos me opettaisimme toisenlaisen opetuksen kehittelisimme, niin se olisi vain ihmisen tekele. Ja jos me uskomme taivasta varten, niin ei semmoisella omalla ihmismielen mukaan tehdyllä uskolla mitään tekisi. Vaan kyllä meillä on ainoa turva siinä, että me luotamme siihen, että Herra Jeesus Kristus on seurakunnan pää ja seurakunnassaan meitä oikeaan ohjaa ja oikein opettaa. Evankeliumin ydin on anteeksi antamus, mistä tuossa edellisessä Sionin laulussakin kauniisti laulettiin. Ja jos ajattelemme sitä anteeksi antamusta, niin
Matteuksen evankeliumissa Jeesus opetti tämän vertauksen kahdesta palvelijasta, jotka olivat velkaa toiselle. Ja tämä toinen mies, joka oli kuninkaalle velkaa 10 000 talenttia. Ja se oli niin suuri summa rahaa, että sitä koko elinaikana ei olisi pystynyt maksamaan takaisin. Ja kun hän kuninkaalta anoi, että hän saisi sen anteeksi, niin kuninkaalla tuli sääli palvelijaansa, päästi miehen menemään ja antoi velan anteeksi. Mutta sitten kun tämä palvelija meni ulos, niin kun toinen palvelija oli hälle velkaa pienen summan, niin hän kävi tämän kurkkuun kiinni ja sanoi, että maksa mitä olet ollut velkaa. Ja kun kuningas tämän kuuli, niin hän kutsui hänen luokseen ja sanoi, että sinä kelvoton, minä annoin sinulle anteeksi koko velan, kun sitä minulta pyysit. Eikö sinun kuin olisi pitänyt armahtaa työtoveriasi niin kuin minä armahdin sinua? Tässä oli Jeesuksen opetus siitä, että monesti vasta sitten, kun ihminen joutuu mahdottoman eteen, huomaa, että ei omalla toiminnallaan enää selviä. Velka on niin suuri, että sitä ei pysty millään maksamaan. Niin sitten silläkin tavalla Jumala voi kutsua puoleensa, antaa etsikon ajan. Jumala voi asettaa sellaiseen tilanteeseen, että tapahtuu elämän kohtaloita, huonojakin. Ja ihminen alkaa etsiä turvaa siitä, mikä on pysyvää. Ja ennen kaikkea, kun ihmiselle herää synnin tunto, synnin tunto ajaa semmoiselle paikalle, että tässä ei omat voimat riitä. Ja kun Jumala ohjaa toisen uskovaisen sinne lähelle, niin kuin Pietarin Korneliuksen kotiin tai Filippuksen sinne Etiopian kamariherran vaunujen viereen. Ja kun ihminen saa parannuksen armon, saa tämän valtavan syntivelan anteeksi, aivan ilmaiseksi. Ei tarvitse sen eteen tehdä mitään. Niin se herättää ihmisessä
rakkauden ja anteeksiantamuksen tunteen myös muita ihmisiä kohtaan. Mutta tällä ensimmäisellä palvelijalla näin ei käynytkään. Usko ei alkanut elää. Ja siitä tuo kertomuksen kuningas ei pitänyt. Mutta mikä on sen uskovaisen ihmisen? Tulee myös se tuhlaajapojan vertaus mieleen, että kun tuhlaajapoika palasi kotiin, niin isä jo taampaa, kauempaa näki. Ja hän juoksi vastaan, ja kun poika tunnusti rikkoneensa Jumalaa vastaan, niin isä järjesti pidot. Laitettiin sormus sormeen ja puhtaat vaatteet päälle. Sellainen on se Jumalan lapsen mieli. Ja siinä tuhlaajapoikavertauksessakin se vanhempi veli, hän ei ollut samalla mielellä. Hän ei jaksanut antaa anteeksi. Mutta uskovaisen mieli on se, että kun on paljon anteeksi saanut, niin voi myös anteeksi antaa. Sitten tämä meidän tekstikohtamme pari viimeistä jaetta kuuluu, että jättäkää siis kaikki pahuus ja vilppi, kaikki teeskentely ja kateus ja kaikki panettelu. Niin kuin vastasyntyneet lapset, tavoitelkaa puhdasta sanan maitoa, jotta sen ravitsemina kasvaisitte pelastukseen. Ja vanhan käännöksen mukaan puhuttiin sanan rieskasta. Tässä on kuva siitä, että kuinka saa olla täällä Jumalan valtakunnassa, seurakunnan hoidossa. Kuinka aivan niin kuin äiti ruokkii lasta ja lapsi ottaa sen maidon vastaan täydellä luottamuksella, niin samalla tavalla uskovainen ihminen saa täydellä luottamuksella Jumalan valtakunnassa matkaa tehdä sen hoidossa ja opetuksessa. Ja Jumalan valtakunnassa kaikki on siinä samalla paikalla. Vaikka me puhujaveljetkin välillä täällä olemme palvelemassa, niin kuitenkin sitten aina palvelusvuoron jälkeen saa aivan sinne samaan penkkiin istua, kuunnella puheita ja olla siinä samassa seurakunnan hoidossa. Ja kun näin haluaa olla yhdessä Jumalan lasten kanssa matkaa tekemässä, niin kerran meillä on hyvä osa Jumalan luona taivaassa. Omalle kohdallenikin minä sitten vielä haluaisin kysyä, että monissa kiusauksissakin tälle paikalle tulleena, vaikkakin monet rakkaiden ystävien viestit lämmittivät mieltä ja toivat rohkaisua ja turvaa.
haluan sanoa, että silläkin tavalla seurakunta hoitaa ja varjelee. Mutta omalle kohdallenikin haluaisin vielä kysyä, että kaikkia syntejä anteeksi. Näin haluan olla uskomassa yhdessä teidän kaikkien kanssa. Jeesuksen nimeen. Aamen. Seurapuheen piti Juhani Haataja. Laulamme virren 389. Virren jälkeen seurapuheen pitää veljemme Jarmo Inkeroinen Nokialta. Virsi 389.
Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen jatkamme aattoseuroja ja pyydän lukea tutkimisen aiheeksi ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä sen 3. luvun alusta 11 jaetta Jeesuksen nimeen. Katsokaa, kuinka suurta rakkautta Isä on meille osoittanut. Me olemme saaneet Jumalan lapsen nimen, ja hänen lapsiaan me myös olemme. Tästä syystä maailma ei meitä tunne, eihän se tunne häntäkään. Rakkaat ystävät, jo nyt me olemme Jumalan lapsia, mutta vielä ei ole käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Sen me tiedämme, että kun se käy ilmi, meistä tulee hänen kaltaisiaan, sillä me saamme hänen nähdä niin kuin hän on. Jokainen, joka näin panee toivonsa häneen, pitää itsensä puhtaana, niin kuin hän on puhdas ja pyhä. Jokainen, joka tekee syntiä, syyllistyy laittomuuteen, sillä synti merkitsee Jumalan lain rikkomista. Mutta te tiedätte, että Kristus, joka on synnitön, tuli ottamaan pois synnit. Syntiä ei tee kukaan, joka hänessä pysyy. Ei kukaan, joka tekee syntiä, ole häntä nähnyt, eikä tunne häntä. Lapseni, älkää antako kenenkään johtaa itseänne harhaan. Joka tekee Jumalan tahdon, on vanhurskas, niin kuin Kristus on vanhurskas. Joka tekee syntiä, on paholaisesta, sillä paholainen on tehnyt syntiä alusta asti. Juuri sitä varten Jumalan poika tuli maailmaan, että hän tekisi tyhjäksi paholaisen teot. Yksikään Jumalasta syntynyt ei tee syntiä, sillä Jumalan siemen pysyy hänessä. Hän ei voi tehdä syntiä, koska on syntynyt Jumalasta. Tästä käy ilmi, ketkä ovat Jumalan ja ketkä paholaisen lapsia. Se, joka ei tee Jumalan tahtoa, ei ole Jumalasta. Ei siis myöskään se, joka ei rakasta veljeä. Tämä on se sanoma, jonka te alusta alkaen olette kuulleet. Meidän tulee rakastaa toinen toisiamme. Aamen. Rakkauden apostoli Johannes on kirjoittanut tänne Raamattuun evankeliumin ja sitten 3 näitä kirjeitä, joista ensimmäisestä tämän tekstin luin. Ajattelen, että on mukava jatkaa tuosta Juhanin puheen jälkeen, kun hän jo aivan kuin avasi tätä lainaten täältä, niin kuin ajattelin itsekin, aivan kuin verrata näitä sekä evankeliumin että tämän epistolan alkua. Kun Johannes evankeliuminsa alussa kirjoittaa, niin kuin äsken kuulimme, alussa oli sana, sana oli Jumalan tykönä ja Jumala oli se sana. Sitten hän aloittaa tämän epistolansa lähes samalla tavalla, kun hän kirjoittaa kirjeen vastaanottajille
joka alussa oli, jonka me kuulimme, jonka me silmillämme näimme, jota me katselleet olemme ja meidän kätemme pidelleet ovat elämän sanasta. Hän aivan kuin haluaa vakuuttaa nämä kuulijansa siitä, että hän on saanut olla silminnäkijä todistajana tästä elämän sanasta, jonka Jumala antoi lupauksensa mukaan, jonka lupauksen hän antoi jo ensimmäiselle ihmisparille ja jota lupausta lukemattomat sukupolvet sen jälkeen saarnasivat profeettojen kautta, kuinka Jumala on luvannut, että vaimon siemenestä syntyy se, joka rikki polkee käärmeen pään. Ja tämä lupauksen sana syntyi heidän aikanansa ja he saivat häntä katsella, kuunnella ja nähdä niitä valtavia ihmettekoja, joita Jeesus teki. Sitten tässä Johanneksen kirjeessä hän kirjeen vastaanottajille ja niin ajattelen, että tällä hetkellä meille kaikille antaa neuvon sanoja moniin aivan arkisiin tilanteisiin. Se, että me saamme tunnustaa toinen toisillemme, niin kuin tuossa Juhani-veljen puheessakin kuulimme, että evankeliumin alle kaikkea sitä syntiä ja kuormaa, jota matkalla tulee, niin kuin me sen tiedämme. Jos me sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me petämme itseämme ja ei ole totuus meissä. Mutta niin ihmeellinen on tämä Jumalan sanan lupaus. Jos me tunnustamme meidän syntimme, niin hän on uskollinen ja hurskas, joka antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Näin Johannes opettaa ja samalla tavalla kuin äsken kuulimme, niin hän monta kertaa muistuttaa sitä, että rakastakaa toinen toisianne. Se on se sama käsky, joka on alusta annettu. Sitten tämän 3. luvun alku on aivan, jotenkin ajattelen sellainen pysäyttävä, kun hän kirjoittaa, että katsokaa. Aivan kuin hän haluaa havahduttaa niitä kirjeen vastaanottajia ja meitä, että katsokaa kuinka suuresta asiasta on kysymys. Kuinka ihmeellinen on tämä, että Jumala on osoittanut meille näin suurta rakkautta, että me olemme saaneet Jumalan lapsen nimen. Siitäkin Juhani lainasi tuosta pienoisevankeliumista, joka on tuolla Johanneksen evankeliumin 3. luvussa, että niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Mistä me tiedämme, että me olemme Jumalan lapsen nimen saaneet? Siitä roomalaiskirjeen 8. luvussa meille
Paavali kirjoittaa, että henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Me muistamme, kun Jeesus opetuslapsia laittoi Jumalan valtakunnan työhön. Hän puhalsi heitä kohti ja sanoi, ottakaa pyhä henki. Ja sillä pyhän hengen valtuutuksella he sen tehtävän saivat, että joiden synnit te anteeksi annatte, niille ne ovat anteeksi annettu. Samalla valtuudella, saman käskyn mukaisesti on Jumalan valtakunnan evankeliumia julistettu tähän päivään asti. Ja julistetaan niin kauan kuin tänä päivänä sanotaan. Niin kauan kuin Jumalan aika on. Ja hän antaa evankeliumin sanan täällä maan päällä vaikuttaa. On siinä paljon aihetta, aivan kuin tätä kehotusta kuunnella, että katsokaa ja ihastelkaa, kuinka suurta rakkautta Jumala on meille osoittanut. Mutta tähän on sitten tämän seuraavan toteamuksen seuraamus. Tästä syystä maailma ei meitä tunne. Eihän se tunne häntäkään. Pyhästä hengestäkin Jeesus sanoi, että maailma ei voi pyhää henkeä saada, sillä se ei usko siihen eikä tunne sitä. Rakkaat ystävät, jo nyt me olemme Jumalan lapsia, mutta vielä ei ole käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Sen me tiedämme, että kun se käy ilmi, meistä tulee hänen kaltaisiaan, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Ihmeellisiä sanoja. Vielä ei ole käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Mitä Johannes tällä haluaa kirjoittaa? Minä ajattelen, että Johannes muistaa sitä, kun he olivat siellä pienellä joukolla koolla, kun Jeesus otettiin ylös taivaaseen. Muistamme näitä tai taivaaseen astumisen tapahtumia, kuinka hän siunasi heitä ja hänet otettiin sitten ylös taivaaseen. Kun he siinä seisoivat ja ihmettelivät, Raamattu kertoo, että siihen ilmestyi valkopukuisia miehiä, jotka kyselivät heiltä, Galilean miehet, mitä te katselette siinä ylös taivaaseen? Se Jeesus, joka teiltä otettiin ylös, tulee samalla tavalla takaisin, kuin te nyt hänen näitte taivaaseen menevän. Tähän lupaukseenhan me uskomme. Tämä on se Jumalan sanan lupaus, joka ei vielä ole toteutunut. Mutta kun Jumalan aika täyttyy, niin hän antaa pojalleen aivan kuin luvan, että nyt on aika mennä hakemaan niitä,
jotka sinun omiasi ovat, jotka ovat evankeliumin omalle kohdalleen uskoneet ja ovat, niin kuin täällä Johanneksen evankeliumin 1. luvun alussa sanotaan, että hän tuli omaan maailmaansa, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka hänet ottivat vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Kaikille, jotka uskovat häneen. Usko on se lahja. Usko on se, jolla me Jumalan lupauksiin tartumme, niin kuin tuossa pienoisevankeliumissakin se tuli ilmi, ettei yksikään, joka uskoo. Näin suuria asioita vaikuttaa tämä Jumalalta lahjaksi saatu usko. Sitten Johannes jatkaa täällä, että jokainen, joka näin panee toivonsa häneen, pitää itsensä puhtaana, niin kuin hän on puhdas ja pyhä. Jokainen, joka panee toivonsa, pitää itsensä puhtaana. Miten se tapahtuu? Siitäkin me kuulimme tuossa Juhani-veljen puheessa, kun Jeesus opetti omiaan aivan konkreettisella esimerkillä pesemään toinen toistensa jalkoja. Näin on matkasaatossa tapahtunut tähän päivään saakka ja edelleen me siksi kokoonnumme Jumalan sanan äärelle, että Jumalan sana saa meitä puhdistaa. Evankeliumi tulee lähelle ja antaa sen, mitä se lupaa. Kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Tämä on se Jumalan valtakunnan ydinsanoma, jota me haluamme olla kuuluttamassa niin täällä sisällä Jumalan valtakunnassa kuin myös kutsuna sellaiselle ihmiselle, jos joku on nyt lainannut korviaan tälle Jumalan sanan saarnalle, joka täältä Lopen suviseurojen aattoseuroista kuuluu, niin kuule, ei ole heikko ihminen, joka tätä kutsua on kuuluttamassa. Ihminen on siinä vain välikappaleena, koska Jumala on nähnyt hyväksi käyttää ihmisiä suuna tämän evankeliumin eteenpäin viemisenä. Mutta Jumala itse on kutsumassa ja kehottaa apostoliensa tavoin, että antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Siksi me tätä evankeliumia julistamme ja näitä isompia ja pienempiä seuroja järjestämme, että mahdollisimman moni ihminen aivan kuin joutuisi tekemisiin, pääsisi tekemisiin tämän evankeliumin sanan kanssa ja saisi kuunnella sitä omalle sydämelleen. Kannattaa pyytää etsikon aikaa sitä, että Jumala avaisi sydämen, koska Jumalan lahja se on. Me emme voi sitä kenellekään antaa. Sitä ei kukaan voi itse ottaa, mutta sitä voi kyllä rukoilla. Niin kuin voisimme muistella esimerkiksi Korneliusta, joka rukoili ja hänelle kerrottiin, että sinun rukouksesi on tullut Jumalan edessä kuulluksi. Ja hän sai
ihmeellisiä vieraita, jotka julistivat hänelle tätä valtakunnan evankeliumia. Muistamme, kun Jeesus puhui taivaaseen astumisestaan, kuinka se on tarpeellista opetuslapsille, että hän lähtee takaisin Isän luokse. Hän sanoo, minä lähetän puolustajan luoksenne, joka tulee ja paljastaa, että maailma on väärässä. Hän paljastaa, mitä on synti, mitä vanhurskaus ja mitä tuomio. Synti on siinä, että ihmiset eivät usko minuun. Viime kädessä se on se epäusko, joka ei usko Jeesusta Jumalan pojaksi, joka ei usko sitä, mitä Jeesus on sanonut ja mitä Pyhä Henki on tänne Raamattuun Jumalan sanaan kirjoittanut. Tuntuu, että tänä aikana hyvin helposti pidettäisiin Jumalan sanaa aivan kuin vanhentuneena tai sellaisena, että se ei tähän aikaan sovi. Ja kuitenkin Jumalan sana itsestään sanoo, että se on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Se ei muutu pienimmänkään piirron osalta, vaikka ihmiset sitä haluaisivat muuttaa. Siksi me haluamme pitäytyä ja pysyä siinä, että seuroissa luetaan teksti Raamatusta ja sitä sen mukaan sitten selitetään, mitä Pyhä Henki antaa ymmärrystä. Ja haluamme siihen luottaa, että Jumalan valtakuntansa keskellä saarnauttaa sanaansa niin, että se meitä ruokkii ja vahvistaa. Edelleen Johannes aika voimakkaasti tässä kirjoittaa, että jokainen, joka tekee syntiä, syyllistyy laittomuuteen, sillä synti merkitsee Jumalan lain rikkomista. Mutta jälleen tämä sana, te tiedätte. Jumalan valtakunnassa me tiedämme, ja meidän ei tarvitse siitä epäillä, että Kristus, joka on synnitön, tuli ottamaan synnit pois. Jeesus, joka ainoana on täällä, synnittömät askeleet ottanut ja täydellisesti Isän tahdon toteuttanut. Hän otti synnit pois niin kuin Johannes siellä Jordanin rannalla osoittaa, katso Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnit. Ja täällä Johannes edelleen kirjoittaa meille ajattelen, että hyvin ajankohtaiset sanat tähän päivään. Lapseni, älkää antako kenenkään johtaa itseänne harhaan. Joka tekee Jumalan tahdon, on vanhurskas, niin kuin Kristus on vanhurskas. Älkää antako kenenkään johtaa itseänne harhaan. Kuinka paljon on sellaista opetusta, jota aivan kuin
Rohkenenko sanoa, että verhotaan Raamatun sanaan ja kuitenkin sen sisältö ei ole Raamatun mukaista. Miten tänä aikana paljon puhutaan rakkaudesta. Jossakin puheessa tuotiin esille, että rakkaudesta on tullut aivan kuin epäjumala. Rakkaudella halutaan selittää paljon sellaista, mikä ei Jumalan sanan perusteella ole rakkautta. Siksi tämä Johanneksen kehotus on ajankohtainen juuri tänä päivänä. Älkää antako kenenkään johtaa itseänne harhaan. Pysykää Raamatun perustuksen päällä. Sillä perustuksella, josta Raamattu sanoo, ettei muuta perustusta taideta laittaa kuin se, mikä laitettu on. Ja se on Kristus Jeesus. Ja tämä on niin paljon sanottu, kun tässä kerrotaan, että joka tekee Jumalan tahdon, on vanhurskas, niin kuin Kristus on vanhurskas. Niinhän me rukoilemme ja näiden aattoseurojen alkurukouksessakin me rukoilimme, että tapahtukoon sinun tahtosi. Ei voi ihmisen elämässä parempaa ajatella tapahtuvan kuin Jumalan tahto, koska Jumala tahtoo kaikkia ihmisiä taivaaseen. Sitten tässä Johannes varoittaa synnin vaaroista, niin sanoisin. Joka tekee syntiä on paholaisesta, sillä paholainen, sielun vihollinen, on alusta lähtien tehnyt syntiä. Niin kuin me tiedämme, että sielun vihollinen ensimmäistä ihmisparia kiusasi ja sai lankeamaan. Ja siksi Jumalan poika tuli maailmaan, että hän tekisi tyhjäksi sielun vihollisen työt. Ja näin tapahtui. Näin me tiedämme ja uskomme, että siellä ristillä Jeesus kantoi meidän ja koko maailman synnit. Ja kun hän sanoi, kaikki on täytetty, niin sielun vihollisen työ, niin kuin tässä sanotaan, teki tyhjäksi. Ei niin, etteikö se vielä vaikuttaisi täällä maailmassa ja olisi hyvin lähellä meitä jokaista, kyllä me sen tiedämme, mutta Jumala on voittanut sielun vihollisen. Hän on suurempi kuin tämä hänen vastustajansa. Ja tässä vielä sanottiin, että tästähän se käy ilmi, että ketkä ovat Jumalan ja ketkä sielun vihollisen lapsia, jotka tekevät Jumalan tahdon, eli puhdistavat itsensä tällä tiellä, niin ne ovat ja säilyvät Jumalan lapsena. Ja tämä viimeinen jae, joka tässä kuulimme, tämä on se sanoma, jonka te alusta alkaen olette kuulleet. Meidän tulee rakastaa toinen toisiamme. Rakastaa sillä Jumalan rakkaudella, joka rakastaa totuudessa ja rakkaudessa. Ei niin, että se
tämän maailman tavoin kattaa enemmän kuin mitä se on. Mutta kun nämä kaksi ovat yhdessä, totuus ja rakkaus, silloin se on Jumalasta lähtöisin ja silloin se varjelee meitä tällä tiellä ja matkalla. Ja tämä on tämän sanoman ydin, niin kuin me siitäkin äsken kuulimme, että se on kallein aarre Jumalan valtakunnassa, että niin kuin vanhan testamentin profeetta ihasteli tätä meidän aikaamme, että silloin veli saa sanoa veljelle ja sisarelle, ole hyvässä turvassa, sinun synnit annetaan sinulle anteeksi. Tämä evankeliumi niin tutussa ja turvallisessa muodossa täällä Jumalan valtakunnassa saarnataan, kun me toinen toisillemme saamme olla Jeesuksen nimessä ja veressä julistamassa syntein päästöä. Näin tälläkin hetkellä tahdon sinulle sekä täällä paikan päällä oleva seuravieras, että myös siellä kauempana viestimien ääressä kuunteleva olla tätä evankeliumia julistamassa. Jumala muistaa sinua, Jumala tuntee sinut ja tietää, hän haluaa armahtaa. Sinä saat nytkin ylentää sydämesi uskomaan Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki synnit anteeksi, olla siunattu ja turvattu, olla tässä matkasaatossa kulkemassa sitä päämäärää kohti. Jeesuksen nimessä ja veressä, Jeesuksen nimessä ja veressä synnit anteeksi. Kerran tulee se aika, että Jeesus tulee toisen kerran tänne maan päälle ja kokoaa ne, jotka uskoivat tämän evankeliumin. Näin me saamme nytkin turvallisesti jäädä uskomaan Jumalan ja hänen armosanansa haltuun. Myös omalle kohdalle tahdon kysyä, että saanko minäkin uskoa omat synnit anteeksi. Ja näin lupaan uskoa yhdessä teidän kanssanne. Jeesuksen nimeen, aamen. Seuroissa puhui Jarmo Inkeroinen. Laulamme virren 378. Seurat jatkuvat kello 15. Virsi 378.
Suviseurien ensimmäisten seurapuheiden aikana ääni studiossa on vaihtunut. Juontaja Aino-Maija Kla